Kanadassa, joka on niinku varmaan 20 jotain. Se on vähän, et mistä tykkäät. Hän oli kans suojassa. Mä en ehdi saamaan omaa samoin, ne meni just päällepäin suoraan edessä. Jop. Teltin väärin. Onks sun silenceri? Ei. Se on tossa. Ammutaanko? Älä ammuta, että mua ampuu sitä ihan vieressä. Joo, ampuu tuolta. Tuolla on kaksi äijää. Rally point set. Saat sä niitä kamoja, mitä siinä on. En mä, en vielä. Ne no, on tossa kopis. Here's small caliber rounds. Kaasun liikkuu. Start in play. Ne tulee nytte. Mä stannaan. Stannattu. Vittu loppukudit. Hyvä. Five remain. En näe nyt ketään. Tuol. Cracki. Tappo. Sykkäblier kuuluu sieltä. Oi vittu nättiii. Siitä aidan luota.